Nibakos-valmentaja Tommi Penttilä, ennen joulutaukoa viimeinen peli takanapäin. PBTin Vaasasta kaatui 10 maalin numeroilla, eli 12-2. Kokonaisuutena ei nyt mikään ihan helpoin peli kuitenkaan. No ei varmasti jäänyt kellekään voitosta huolimatta mikään maaginen tila päälle, että kyllä peli oli aika heikko. Että ennen peliä siinä vähän pyrittiin sitä ennakoimaan, että ei lähetä niin kuin liian niin sanotusti rotsin napit auki, mutta kyllä se tietysti, kun vastustaja tulee pienellä porukalla ja yhden pisteen tällä kaudella saanut saaliksi tähän mennessä, niin on ne lähtökohdat sillä vähän hankalat. Vaikea on joukkuetta ruoskia sitten kuitenkaan siihen täyteen hurmokseen, kun on tämmöinen tilanne? No se on varmasti valmentajalla semmoinen haastavin tilanne, tämmöiset pelit, että saada porukka syttymään oikein kunnolla. No mihin asioihin olet tyytyväinen tämän pelin osalta? Kahteen pisteeseen. Etkö mihinkään muuhun? No ei oikein hirveästi jäänyt sillä lailla semmoisia positiivisia juttuja mieleen, että tietysti se, että tosissaan pystyttiin tämmöinen pakkopulla syömään tässä vaiheessa, niin se nyt sillä lailla tyydyttää, mutta ei hirveästi jäänyt mitään muuta positiivista mieleen. Vähän keskittyminen välillä karkaili. No kyllä se karkasi. Loppua kohti varsinkin me tehtiin aivan valtava määrä virheitä, että ei tällä pelillä niin ei juurikaan muita joukkueita olisi kaadettu tässä sarjassa. Että onneksi tällä pelillä tänään oli vastassa sitten selkeästi tämmöinen heikompi porukka, mikä pystyttiin tälläkin pelillä voittamaan. Toni Jumppanen aloitti maalilla, pelasi kaksi erää ja sitten kolmanteen erään Nico Löfström. Mikäs tämän vaihdon taustalla oli? No meillä on ollut vähän loukkaantumisia maalivahti rintamalla, että meillä ei oikein terveitä veskareita ole muuta kuin Jumppasen Toni ja Niko siinä nyt on tulossa takaisin sitten omien vaivojensa jälkeen ja haluttiin sitten vähän peliminuutteja, että jos jossain vaiheessa tarvii vaihtaa maalivahtia, niin ei tule ihan ensimmäiset minuutit sitten kauelle, että tämmöinen pieni pelutusjuttu vaan. Vaikka et peliin kauhean tyytyväinen ollutkaan, niin kuitenkin ne tärkeät kaksi pistettä tuli ja tuo keskitaisto tuossa pudotuspeliviivan molemmin puolin, niin aika tarpeeseen kuitenkin pinnat tuli. No näitä pelejä ei saa hävitä missään nimessä, että meillä vieläkin vähän kaivelee ensimmäinen peli Vaasassa toista nousijajoukkuetta vastaan, että se on kalvannut tuolla pitkään mielessä, että nämä on tämmöiset ennakkoon vähän niin sanotusti helpommat pelit, niin näissä monesti sitten tämmöiset loppukautta silmällä pitäen nousua ja tämmöistä tai nousukarsintoja silmällä pitää, niin voi olla sitten kulla-arvoisia. Että. No mikä on kokonaisarvosana tästä alkukaudesta? No ehkä se on semmoinen tyydyttävä plus ehkä. Ei ihan niin kuin hyvää ehkä vielä voi antaa, että kyllä meillä tekemistä riittää ja ehkä pari pistettä ainakin pitäisi olla enemmän tässä vaiheessa saldona. Mitä toivot joulupukilta noin pelillisesti? Mitä pitää kevääksi parantaa kaikkein eniten? No, ehkä semmoisia asioita, että joulupukin pussista näitä ei löydy. Että kyllä nämä on kovalla työllä ja sillä, että hiotaan niitä perusasioita ja sitten pystytään loppukausta ja vähän tämmöisiin pikkuasioihinkin hakemaan lisää silloin, kun saa se peruspeli kuntoon. Että nyt siinä peruspelissä on vielä tekemistä ja pelin taso aaltoilee aika paljon. Että välillä ollaan tosi hyviä ja välillä ollaan tosi huonoja. Minkälainen joulutauko tulee sitten harjoituksista ja peleistä nyt sitten joukkueelle? No ensi viikolla otetaan semmoinen vähän kuntopainotteisempi juttu, että täällä on sali on käytössä, koulun käytössä ja pakotettu vähän siihen ja ei varmasti tule yhtään huonoa saumaa. Että lenkkeillä vähän pikkusen palaverataan todennäköisesti ja sitten pikkusen käy vielä sitten mailan kanssakin tekemässä ennen joulua. Ja kyllä me aika nopeasti joulun jälkeen tullaan takaisin töihin. Saako pelaajat syödä kinkkua? Totta kai, sehän kuuluu. Pikkusen pitääkin olla tuolla vyötäröllä, mitä sitä kuluttaa peleissä. No minkälaisia jouluterveisiä lähetät näin tämän vuoden viimeisen kotipelin jälkeen? No tietysti kaikille kannattajille oikein hyvää joulua, ketkä on katsomossa tai muuten seuraa meidän pelejä. Ja totta kai myöskin kaikille hyville vastustajille niin oikein hyvää joulua.